Opiskelen tällä hetkellä Helsingissä, mutta sitten jossain vaiheessa, kun opinnot on valmiit, niin toivon pääseväni takaisin Hämeenlinnaan muuttaa. No Hämeenlinnassa on sekin vaan, että ihmiset tuntee toisensa ja se on monella tapaa vähän pienempi, mutta paljon vehreämpi ja luonto on lähellä ihmisiä. No Hämeenlinnassa on satsattu aika paljon pyöräteihin, että siellä pääsee kätevästi joka suuntaan ja siellä on niin kuin toiset tiet on pinnoitettu ja toiset tiet pinnoittamattomia, mutta pyörällä se ei haittaa mitään. Ja sitten siinä on painotettu mun mielestä vielä nykyisellään sitä, että maisemat on tosi kauniit, että melkein minkä reitin tahansa valitsetkin. Engeliranta on ruvettu suunnittelemaan jo aika kauan sitten, että se on ollut Hämeenlässä otsikoissa jo aika pitkään. Ja se on todella ajankohtainen puheenaihe ja kyllä siitä on todella monet keskustelut käyty kaupunkilaisten kesken. Toiset suhtautuu siihen todella positiivisesti ja toiset sitten ei ihan yhtä positiivisesti, vielä vähän epäröi. Olen ajatellut, että jos saa jonkun hyvän idean liittyen tähän Engeliranta-projektiin, niin käyn sen kyllä varmasti ilmaisemassa netin kautta. Että itse kovasti toivoisin kyllä, että siellä tulee olemaan sellaisia paikkoja, mihin ihmiset voi mennä viettämään aikaansa ja nauttia myös niistä maisemista. Mun mielestä Engeliranta on tällä hetkellä vähän hukattu paikka, että siellä ei ole kauheasti mitään ja ihmiset ei siellä kuluta kyllä aikaansa. Että se on vähän semmoinen, mistä mennään vaan niin kuin edestä ohitse. Toki olisi kiva, että erilaiset ihmiset osallistuisivat, jotta kaikkien ääni saataisiin kuuluville, koska monesti sitten erilaiset ihmiset jättäytyy vähän tauemmaksi ja sitten he saattaa jälkikäteen sanoa jotain, mikä olisi hyvä olla kuulla erikseen sitten etukäteenkin, jotta olisi voinut sitten vaikuttaa siihen projektin kehittämiseen. Musta on kiva, että pääsee vaikuttamaan siihen, mitä Hämeenlässä tapahtuu.